Mitä helkkoti tehdä tämä on? No keitä itse parempaa, jos osaa. Niin mä teinkin seuraavalla kerralla. Muuten. Asiastuttaa kukkarukkuun. Paljonko se kello on? Se on kuule niin paljon, että sieltä alkaa kohta lotto. Jaha. Pitäisikö kuunnella mutta noin radio? Joo, mä otan sen lottokuvangin tuolta maasta. Joo, mulla on kynä tässä, niin mä laitan radio kato tosta päälle. Joo, no niin mä ulkoitan sen täältä. Antaisinkin se mulle, niin mä voisin tarvita. Joo, se on parempi vai tarkkamaan näitä. Kyllä. Myöskin Huuma, tää on paras radiotaajuus. Joo, se on ja sääjät myöskin. aivan. Kyllä. Mutta sitä ennen pieni mainoskatko ja sitten Mainoksia. Aina niistä, ne vois luopua niistä mainoksista. Älä muuta vitellä kuin asiaa. Nenäsi kutia. Eipä hätää. Kyllä se kutia vähän. Lähtee kutina vaivalla. Joo, niinpä. Joo. Mistä mä saisin puhelimen? No meidän paskakaupassa tietenkin. No sitähän munkin kännykkä on. Joo, ja mun. Se on hyvä liike. Niin on. Siellä mä käyn aina. Sama. Mitä sä uutta puhelintosta, kun sä oot rikkeellä, kuule kumminkin se on viikon päästä hajalla. No, montakin kertaa. Joo. Mäkin oon kertaa. 10 kertaa. Nyt tulee uutiset. Onko mitä tapahtunut Niin. maailmalla? Kuunnellaanpas nyt. Radio-uutisista hyvää iltaa. Suomessa on löydetty hirvi metsästä. Mik? Ensimmäisen havainnon teki joku outo paikkakuntalainen Nurmijärveltä. Ai joo. Jaa, no Sitten siellä ulkomaan uutisia. Venäjällä on tullut skandaali. Skandaali Venäjällä? Putinista. Uh. Putinin mukaan Putin sai Putinista ja Pultista päähän, mutta mitä silloin väliin joku Pultista vähän. näyttää. Ei voi olla totta. Ja sitten urheilusta. No niin. Kimi No niin. Räikkönen ja Valtteri Bottas olivat menneet metsällä leikkimään formuloilla. Metsää? Tietoa tässä Ei. tapauksessa, kun heitä ei ole 3 viikkoon näkynyt. Siis 3 viikkoa jo näkyy. Niin poliisi Joo, on voi 500 hitsi. 000 miljoonan euron palkkio. Onneksi poliisi on siellä. Viimeinen havainto kuulemma on ollut jossakin Nurmensjärven metsäalueella, missä pojat ovat näkynyt formula-autolla leikkivän. Jaa. Jaa. Sitten sää. Sää kylmenee joka paikassa, vettä tulee Ei voi olla lännessä, totta. idässä tulee Miksei ikinä voi olla lämmintä? Aurinkoa, nimenomaan. Lapissa aurinkoa? Ei voi olla totta. Etelässä tulee jää ja räntäsateita. Ja seuraavaksi Ei. siirrämme Lottostudioon. No niin, nyt. Tervetuloa ihanaan Lottona! Hetkinen, tämähän on tuttu ääni. No niin, Tää on se uusi radiotoimi. Joo, Tai se on Lotto. tämä Maria Partanen. Niin oli, joo. Joo. Sillä on hyvä ääni. No. Aina toi Rauno ja Jorma siellä. Ne No, on niin tylsiä, ne ei. no. No niin, nyt. No niin. Laita nyt jo. Yes. Joo. Joo. Mhm. 11, Mhm. 22, 25, Mhm. 30, 32. Lisänumerot 2, 20, 40. 40 siis. Anteeksi. Huono kuulo. Joo. No joo. 11, 22 tuplausnumero, 25 ja 30. No niin, eiköhän tarkisteta. Joo. Ja lisänumero 2 ja 40. Ja huomenna selvitään, onko tullut yhtään täysosumia. Ja se täysosuma on yllätys. No niin, tietysti. Niin tietysti aina yllätys. Tervetuloa No, no, mikäs se on? pariin taas. No. Ja tällaisia No. juttuja tällä kertaa. Otetaan seuraava toive. No, sammu tänne. Miksi tää sammu? Romu. No, sulla on romuradio. No niin, nyt. No niin. Mikäs sulle tuli?
Katsotaanpas nyt. Mä en tollasta hötkyyde. Siis, Kuinka mä oikein? onko totta? Meillä on kaikki oikein. Yes! Nyt kuule, eiköhän mennä autokaupoille ja asuntomarkkinoille. Kyllä. Ja itse asiassa mä tiedän. Mulla on yksi kaveri, jolla on asunto myynnissä, oikein sellainen lukaali. Oho! No, sinne menee. Päästään tuosta mun romustakin, mutta heroos. Joo, vihdoinkin. Yes! Jes, nyt mennään. Äkkiä mennään nyt. Juoksu jalkaan! Seitsemän oikein, seitsemän oikein, seitsemän oikein, seitsemän oikein, seitsemän oikein, seitsemän oikein, Seitsemän oikein. seitsemän oikein, Seitsemän oikein, seitsemän oikein. seitsemän oikein, seitsemän oikein, seitsemän oikein, seitsemän oikein. Kuule, No? tuli tässä vaan mieleen, että ne rahat saadaan vasta viikon päästä. No mitä väliä sillä on? Mennään joka tapauksessa katsomaan autoja asuntoja valmiiksi. No kumminkin saadaan ne rahat kuitenkin. Niin saadaankin. Joo, mennään sitten. Näin toimitaan. Jaa. Liian ruma. Ei tollasia. Perheauto. Hyi. Liian kallis. Ei kun kallis. Ford, eihän nääkään liiku ikinä mihinkään. Ei. Tässäkin on joku ruotsalaisten pellejen auto. Hyi. Seat, näissä on aina vika. Niin on. Mutta tässä! Ei hyvänen aika. Katso mikä väli ja mitkä lampukki oikein. Ja hintakaan ei oo paha. No ei. Ja hieno sisusto, hieno mankka ja hieno toi mittaristokin. Joo. Mutta tiedätkö mitä, tää on valitettavasti vaan kiinni. Näin on näin. No, tullaan maanantaina ostamaan tämä. Joo, tehdään näin. Mennäänkö katsoa sitä taloa seuraavaksi? Joo, mennään katsomaan. Joo, katsotaan mitä muitakin täällä sulla Joo. on vaihtoehtoja. Onpas hieno talo. Todella hieno. Kyllä. Kuule, mitä se sun kaveris pitikään tällä hintaa? Jaa, en tiedä, mutta mitä väliä silloin, kun kohta meillä on niin paljon rahaa, että varmasti saadaan nää kaikki. Niinpä. Ei. Kato, tossa on joku kaivos, se varmaan nostattaa hintaa, mutta älä väliä. Älä mieti sellaisia. Kunnas kattoo tätä kaivoa. Tää on oikein kunnon tämmönen Joo, oikein. puukaivo. Ja kato luonnon vesi ja kaikki. Joo, saadaan kunnon teet sitten. Ja kahvit ja kaikki muukin terveelliset. Ja Joo. kato tätä ympäristöä, kuinka hieno piha tää on. Täällä on kunnon kartano. Kyllä tällaisessa nyt kelpaa sitten asua. Joo. Kuule, No? mitä jos mentäis nyt lunastaa se lottovoitto, laitetaan rahat tilille, kun ei millään jaksais mennä sinne Helsinkiinkään asti. Hyvä idea. Mennään saman tien. Näin on. Yes. No, mikäs nyt? Tämähän on jo kiinni! Siltä näyttääkin. Kuule, onko sulla se lottokuponki mukana? No se on mulla täällä taskussa. Oi. Mitä ihmettä? Mitä? Tähän me ollaan tätä edes laitettu vetämäänkään. Näytätkö sitä? Ei hyvää kaipaa. Miten tässä näinkään? En tiedä. No, No? lototaan ensi lauantaina!